Moikka vaan kaikki, se on jälleen kerran Joona täällä Rocket Leaguen parissa. Viime videossa on jo jonkin aikaa, mutta mä sain tosi paljon vinkkejä niihin edellisiin videoihin. Esimerkiksi mä oon auton vaihtanut tähän normi Rocket League-autoon, mä en muista mikä tämän nimi on, joku Octavia tai vastaavaa. Ja lisäksi mä sain paljon ehdotuksia, että mun pitäisi vaihtaa vähän mun kamerasettingejä, että se voisi helpottaa mua pelaamaan. Joten mä oon vaihtanut ne, ja mä oon nyt tässä pelannut varmaan kuukauden ilman kuvauksia, ja oon onnistunut nostamaan itteni aina championiin asti takaisin. Elikkä, niin kuin huomaatte, peli on maistunut, mutta ei juurikaan täällä YouTuben puolella. Koska mua nykyään pelottaa se, että jos mä pelaan YouTubessa, niin mä pelaan automaattisesti aavistuksen huonommin, koska ei saa sitä full fokussia laitettua ihan siihen pelaamiseen. Tää sama ongelma tuntuu myös striimeissä olevan monesti, että ihan sama mitä sä pelaat, niin keskittyminen ei jotenkin ole ihan kuitenkaan maksimissaan sillä. No niin, tästä se nyt lähtee. Katsotaan, miten pelit lähtee täällä YouTuben puolella pitkästä aikaa sujumaan. Onko se aivan katastrofaalista vai onko se jopa yllättävän hyvää? Katsotaan, minkälainen tulee olemaan myöskin pelin vauhti. Yritän ainakin ylläpitää sellaista ok-vauhtia. Ja katsotaan, jos tästä saisi saman tien kuitattua. Ei saanut. Yritin seinän kautta itselleni laittaa. Sitten mennään puolustuspäähän. Muutaman napin, kun maasta saisi, että olisi vähän tuota boostiakin. Oi että, sieltä meinaa syöksyä kaveri, mutta ei onneksi, tai siis vastustaja, mutta ei onneksi ollut kuitenkaan sen vaarallisempaa tuosta. Ja nyt tulee sellainen paikka, että herran tähden, mä en voi käsittää, että miten toi kaveri sai ton torjuttua. Kato taas, siellä on muuten joku suomalainenkin vastassa, kun oli lämäri. Mikki. Ja tää voisi olla meikäläisen mahdollisuus loistaa, mutta pallo ei ikinä tänne asti kuitenkaan luotu, joten lähdetään hakemaan vähän boostia. Katsotaan, saisinko mä täältä esimerkiksi vaikka tähän. Nyt tulee aika hyvä kaukopallo. Saa kuitenkin haettua vastustaa se seinältä. Mutta täältä lähtee saman tien uusi hyökkäys. Vaarallisen näköinen. Mun täytyy jäädä maalille ottaa tää seuraava. Nyt mua aivastuttaa. Jesus. Se olisikin hirveää, kun olisi kostautunut aivastuksen takia. Oli hetki aikaa sokea. Ehdin tähän. Ja pääsenkö vielä itse tänne? En kuitenkaan. Kaverita, ihan maukas veto. Nyt olisi mulla tyhjät paikat! Ja se on siellä! Ensimmäinen maali, 1-0. Vastustajat laittaa sorjaa ja mypadia. Ihan totta, että kyllähän sieltä vähän helppo ehkä meikälle pääsi. Sieltä veto jo siellä. Hyvä, 1-0. Voitaisko aloittaa saman tien voitolla tää video. Sinne seinälle pallo. Haetaan boosti. Ja mun täytyy saada kyllä tämä. Saankin. Sitten. Oho, sain näköjään just boostit tosta. Oi, ja kattokaa, kaveri laittaa itse sen maaliin. Hei, tähän alkaa aika ruususesti. Eli siis hyvin. Vai sanotaanko ruusunen, niin mamma silloin kun ei mene hyvin. No, peliaika on toki vielä runsaasti jäljellä. 3 minuuttia. Lähdetään hakemaan tätä perältä taas boosteja. Ja ottaako kaveri tämän? Ottaa, mutta tässä meikän pitää olla valmiina. Pääsisinkö itse jatkamaan? Ai, nyt otin vaarallisen kosketuksen. Oh no. Hyppää! Hyvä. Likellä oli. En päästä tuota. Enkä mielellään tästä tätä tulevaa reboundia. Enkä tätäkään! Ei onneksi tullut mitään. Sitten lähetään. Oi, kattokaa, aika hyvä. Hän ottaa oletettavasti sen itse. Oi, kattokaa tuota. Sai vielä. Mutta nyt loppuu vähän vauhi kesken. Voisin ihan nopea käydä toisessa päädyssä. Tää voisi olla meikäläisen. Ajattelin, että keskelle yritän laittaa, sillä todennäköisesti kaveria olisi 2 kappaleen, mutta ei lähtenyt. Täältä veto, ja saisinko itse reboundin? En saa, ne ei antanut. Nyt on ollut hyvää aluehallintaa meille. Ja mä otan tämän, laitan suoraan maalia päin, katsotaan löytääkö se maalia. Ja hyvin kaveri lentää sen kiinni. 3-0.
Ja tossa oli tärkeää se, että mä en lähtenyt doble-komittamaan sitä. Oli nimittäin iso houkutus lentää tuohon perään, mutta ei kuitenkaan. Ja joo, täytyy sanoa, että tää uusi kamera on ollut siis tosi hyvä. Tuntuu, että lentäminen pallo on ollut huomattavasti sujuvampaa. Toki alkuunhan se oli siis aivan hirveetä. Mutta nyt kun tähän on tottunut, niin täytyy sanoa, että itse jopa tykkää. Joten kiitoksia niistä vinkkeistä. Toki mä en jaksa myöskään sitä, että joka ikiseen Rocket League videon jälkeen kaikki tenttaa, että joo, sun pitää oppia tämä ja tämä ja tämä. Et ihan sitäkään mä en kuitenkaan kaipaa. Mutta ne oli ystävällisiä vinkkejä kyllä ne kamera-asetukset. Ja myös tää auton vaihtaminen tuntuu, että on saanut kyllä ihmeitä aikaa. Mä vieläkin pidän paljon siitä edellisestä autosta, mutta nyt kun mä oon pelannut niin kauan tällä, niin kieltämättä voisi tuntua vähän oudolta vaihtaa takaisin siihen. Tällä tuntuu jotenkin toi laukaus ja kaikki vähän hallitummalta. Se edellinen auto tuntui siltä, että välillä lähtee ihan niinku superkova veto ja välillä ei lähde ollenkaan vetoa. Vähän sellainen jokerikortti tuntuu oleva. Ja en aivan pääse tuohon. Jos olisi ollut vähän nopeampana paikalla, niin olisi ollut hyvä, että saatiin tuhottua toi. Pitäisikö mun yrittää lähteä hakemaan toi? En onnistunut. Ja sieltähän tekee vastustaja maali. Mutta eipä sillä väliä. Se on 3-1 ja 22 sekuntia. Jos me tämä onnistuttaisiin vielä häviämään, niin se olisi kyllä jotain. Koputaan ihan varmuudeksi puuta. Sitten tämähän näyttää minun pallolta. Maalia päin vaan. Ja ei vitsit. Tein vahingossa takaperivolti. Oli tarkoitus tehdä ihan sellainen normi, pieni pompautus. Ja itse asiassa tää näyttää aika vaaralliselta. Tästä voi hyvinkin tulla vielä maalivastustajille. Ei sentään. Kyllä se nyt on siinä. GG! Ensimmäinen ottelu tosiaan vietiin. Olisitteko uskoneet tätä? No, ei muuta kuin sitten ajellaan kohti seuraavaa. Ja toivotaan, että pysyy sellainen hyvä voittoputki päällä tässä. No niin, ja tästä lähtee taasen. Aika paljon näyttää olevaa samoja vastustajia ja tiimiläisiä. Melkein jopa sama kokoonpano. Mut joo. Ei muuta kuin sitten revanssin paikka. Tuo oli ehkä vähän hölmästi laitettu, mutta ei se mitään. Mä lähden itse viemään tämän pitkälle. Sitten seinän kautta ja kaveri laittaa siitä maali. Ei aivan. Lähdetään hakemaan vähän vauhteja. Sieltä just torjunta. Meinasi itse jopa lentää sen niin kuin ali tai yli tai jotain. Lähdetään itse viemään. Siitä tuli melkein aika hyvännäköinen pintsi. Sitä en tietenkään tarkoittanut tuossa tilanteessa, mutta ainahan se ilahuttaa, jos saa vastustajaa hyödynnettyä tuollaisen voimakkaaseen pintsiin. Oi, ja sinne maalille tulee aika hyvän näköinen. Ottaako kaveri sen? Ottaa, ja on muuten aika hyvä vetoki. Mut siellä oli tää Suomi-kaveri valmiina. No. Mä luulin, että se menee takaisin seinälle. Se olisi ollut mun mielestä ihan hyvä syöttö. Mutta ei se mitään. Tilanne nimittäin jatkuu. Vähän sen näköinen tilanne, että tosta olisi kyllä maalin saanut kaveri laittaa, mutta ei se aina onnistu, ei se aina onnistu. Minä jos joku ymmärrän sen. Ylipäätään musta tärkeää Rocket Leagueassa on se, että ei aleta liikaa, tai oikeastaan ei aleta ikinä lyttäämään omia tiimikavereita, vaan sen takia, että se voi päätyä vaan kahdella lailla. Yksi, joko niistä tulee tosi epävarmoja, jolloin totta kai se heikentää koko teidän tiimin suoritusta. Ja kaksi. Toinen voi olla se, että ne yrittää tehdä kaiken yksin, koska ne koittaa todistaa kykynsä. Joten siitä ei ole niinku mitään hyötyä. Mun mielestä ikinä ei kannata omia tiimiläisiä lähteä ainakaan haukkumaan tai kritisoimaan. Sen sijaan vastustajia, joo. Psykologista sodankäyntiä. Se voi vaikuttaa vastustajiin heikolla tavalla, niin sitä voi, mutta toki käytöstavat on aina olla ihan hyvät. Vaikka on online-pelistä kyse, niin käytöstavat on aina ihan jees. Mä vähän oletin, että kaveri olisi tuolta mun takaa ollut paremmin torjumassa tätä. No kyllä se oli siellä, mutta ehkä aavistuksen myöhässä. Mutta eipä tuo mitään. Peliaikaa vielä runsaasti jäljellä. Tuohon aloitukseen mun pitäisi se nopeampi tapa vielä onnistua löytämään. Mä en oikein osaa sitä. Mutta osaan tästä tehdä maalin, jos ei vastustaja olisi ollut edessä. Mä voisin yrittää viedä tästä yhden näistä vastustajista mukana. Enpä saanutkaan, se oli nopea tilanne, niin saa saman tien maaliin siitä. Huhhuh.
Me äsken johettiin näitä vastaan se 3-0, ja nyt näyttää pahasti, että ne on matkalla siihen 3-0. Ai, mun pitää ottaa tää. No, sain onneksi otettua. Ei! Pälli. No. Ei mä usko, että mä olisin maalia tuosta kuitenkaan saan. Oh! Tuohan ei ollut mun vika, eihän. Oletan, että ei. Se otti vahingossa toisen kosketuksen siihen palloon. Puolet peliaikaa vielä jäljellä. Kyllä mä uskon meihin. Me viimeksikin voitettiin, mikäli tää nyt on se sama tiimi. Mä en nyt ihan täysin tarkkaan muista. Mutta täysin voitettavissa ollut. On ainakin vielä. Kuhai. Ai ai ai. Harmi, kun se veti tuosta huti. Näytti nimeltä aika hyvältä. Sieltä! Näin, että alakulmassa on tilaa ja sinne tähtäsin. Ei ollut mikään vahinkolaukaus. Siinä oli kaksi tiellä, mutta oikealla näkyy tilaa. Noni, tästä se lähtee. Comeback. Tuutte näkemään. Haetaan boostia sieltä. Sitten lähdetään pikaisesti tähän palloon. Laitetaan sieltä. Oi, aika hyvän näköinen. Vitsi, kun en saanut hänestä ohi sitä. Jatkuuko vielä tilanteet? Jatkuu. Laitetaan sinne seinälle. Sitten kaveri syöttää maalille ja mä yritän tuohon onnekasta, mutta ei kuitenkaan onnistunut. Mutta nyt seuraava tilanne onkin vastustajille sitten, kunhan ette te nyt tee tästä ainakaan. Yhtään enempää me ei voida ainakaan antaa. Vitsit, kun mä en saanut tuohon. Ottaaks? Yes, Aptsi ottaa. Oi, se olisi ollut muuten maalissa. Mun täytyy varmaan lähteä tää haastamaan. Yritin saada tuhottua sen, mutta en onnistunut. Okei, ihan hyvä purkupallo. Katsotaan, jos tästä saata synnytettyä jotain. Aptsi! Laittaa huti! Mut mä saan onneksi vielä kosketuksen, joka vähän pelastaa tuota tilannetta. Ja tärkeää, että jompikumpi osuu, koska muuten olisi ollut tyhjät avoimet ovet. Ja nyt näyttää siltä, että eipä näytä maalilta kuitenkaan. Ja ai, oi, herran tähän. Nyt kyllä kaverit tarjoaa varsinaisia torjuntoja. Ja laitetaan, ei, vastustaja hyvin tiellä. 45 sekkaa, onko se mahdollista? Oh, vitsit. Jos olisin tiennyt, että se komittaa tuohon, niin olisin lähtenyt hakemaan ihan eri lailla paikkaa. Oi. Paha. Ja sit täytyy olla valmiina tähän seuraavaan. Hienosti kaveri saa vietyä sen. Hakee boostin. Mulla on hyvin vähän itselläni. Oi että, kun olisi ollut hyvä. Vielä Aptsi yrittää. Ei, kyllä nyt se näyttää pahalta. 10 sekuntia aikaa. Hop. Ja joo, kyllä se nyt näyttää siltä, että häviöhän tästä tuli. Vastustaja sai vedettyä tää rematchin itelleen. Ei muuta kuin GG:tä sinne ja sit vaan saman tien uutta. Mä jopa toivon, että me saatais uudestaan nää vastustajat. Tää oli ihan mukava, nopeatempoinen peli. Ja tällä kertaa näyttää siltä, että meillä on vähän uusiakin kavereita ja vastustajia. Joku tuttu nimi siellä kanssa näkyy. Katsotaan, miten homma lähtee lutviutumaan. Mä lähden ottamaan alkuun täältä vähän boostia. Sitten ollaan valmiina täällä kolmantena perämiehenä. Laitetaan palloa maalille ja kaveri laittaa, ei laita. Jotenkin toivoin, että olisi laittanut. Ei varmaan ollut itsekään kovin tyytyväinen tuohon suoritukseensa. Ja olipa vaarallisen näköinen tilanne. Okei. Pitäisikö mun yrittää lähteä rämmäämään joku? En aivan saanut, mutta vastustaja, tai siis kaveri saa siitä kuitenkin vastustajan ohi pallon. Katsotaanpas vielä uudestaan tää tilanne. Joo. Näppärä pieni lento. Toivottavasti toi aavistukseen häirihti sitä, että mä olin hääräämässä. Hyvällä tuurilla se saattoi vähän vaikuttaa siihen, että miten se oli valmiina tuossa tilanteessa. Ai, mutta vastustaja kuittaa saman tien sitten. Vasta tilanteesta. Heti sieltä suoraan aloituksesta. 1-1 ja ollaan pelattu vasta 36 sekuntia. Tää saattaa olla aika isomaalinen matsi. No joo. Oltaisiko me seuraava maalintekijä? Saatiin vähän ittiämme väliin.
Miten mä onnistuin skippaamaan äsken tosta ton boosti? Mä yritän vaan pelata vähän aikaa meidän tiimille, että ne sais boostit haettua. Mutta sen sijaan tässä nyt melkein kävi vaarallisesti. Hop! Kaveri! Vetää huti. Mä yritän nyt olla tää alimmainen kaveri tässä. Hop! Ai se olikin meidän tiimiläinen, joka veti sen hengiltä tuosta. En mä uskalla tuohon tulla. Etti tilanteita, joka saattaa kostautua erittäin hyvin. Vitsit, ajattelin, että olisin yrittänyt popata tuota vastustajaa tosta. Otetaan tuo hengiltä. Sitten mennään puolustusasemiin. Lomitsi ottaa siitä kosketuksen. Ja hyvä! Ja tää saattaisi olla potentiaalinen tilanne meille. Mä yritän pintsata sen. Odotin vähän kyllä vielä voimakkaampaa osumaa. Ja kaveri aisonkin nurinpäin. Eihän se sitten varmaan siitä saa sen ihmeempää aikaa. Ja kunhan on välissä, niin se on tärkeintä. Ja nyt pitäisi muutama boostinappula saa. Ei oo totta! Ei. Pitikin mennä tekemään tuommoinen. Mä en edes tiedä, mitä mä tein. No, 2-1 on tosiasia. Yritetään tehdä seuraavaksi salamamaali. Jos se vähän lohduttaisi meitä tässä. Sieltä ainakin kaverit. Hyvin pitää palloa hallussaan. Eipä pidäkään, vaan tämähän kääntyy ihan meidän päihin. Ottaako kaveri tään? Ottaa. Ottaa seuraava tilanne. Kyllä sekin saadaan. Ja nyt! Pistäkää se tyhjiin! Se täytyy mennä! Loistavaa! Hyvä! 2-2. Siinä oltiin kaikki mukana. Mä ensin avaan sinne. Lomtsi pistää eteenpäin ja Kryptisier sieltä hienosti. Okei, 2-2. Mä voin nyt unohtaa sen äskeisen mokaani. Sit vaan keskitytään uudestaan. Mä lähden tähän palloon. En ehdi. Pitäisikö mun yrittää napata vaikka toi? En saa. Harmi kun en saanut, koska tosta olisi voinut nyt avautua hyvä tilanne. Ja siihen ahterini väliin. Tää ei tule olemaan hyvä, koska mä en tule saamaan tätä pois, mutta mä jatkan kuitenkin vielä tilanteesta. Tuo oli just jotain sellaista, mitä mä toivoin, että syntyisi. Ja en taida ehtiä tuohon. Pelataan vaan pallo hetkeksi sivuun. Mä en tykkää yleensä takaperin lähteä, mutta jotenkin tuntui luonnolliselta tuossa. Pallo saatiin kuitenkin kauas. Kaveri lähtee hakemaan sitä itse seinältä. Toinen kaveri lähtee tähän palloon. Ja tää voisi olla mun saumani. Loistaa! Vielä uusi kosketus ja Lomtsi on hyvällä paikalla. Ei kuitenkaan saa. 2-2 tilanne. Mä lähden sit vetämään seuraavan pallon. Katsotaan, Clarksoni ottaa osuman, mutta mä otan tämän osuman. Ja on aika hyvä maalille päin. Ja toi oli taas vähän tarpeeton. Mennään tänne. Tää on oletettavasti meikän otettava. Onneksi ne kämmäs tuo. Mutta siellä on vielä kolmaskin äijä. Sain kuitenkin ohi pelattua ja Lomtsilta hyvä laitto. Ja sit se on maalissa, ei ole. Ei, mun täytyy nyt vähän peruuttella. Lomtsi on välissä. Ja nyt mä oon vähän turhaan täällä katossa. Ja Lomtsi yrittää pelata kaverin pois. Se otti tuplakosketuksen. Yritin päästä tuhoamaan tää jätkä, mutta ei onnistunut. Ja sit Kryptisier, saatko laitettua sieltä? Mä yritän jatkaa tätä tilannetta. Me saadaan jatkettua Lomtsin kanssa tilannetta. Ja sieltä tulee meikälle. Ja nyt maalille vaan. Mä haen täältä nopeetään boostin. Yritetään vielä synnyttää tähän loppuun lapsi. Ei päästetä se maahan. Hyvä. Sit jatkoaika. Ja nyt keskitytään. Oi! Vastustajat jotain sekoilee siellä. Sieltä melkein olisi meille voinut avautua ilmanen maali.
ei ollut kaverikaan ihan valmiina tuohon tilanteeseen. Ai, olisi varmaan pitänyt yrittää mennä väliin. Mutta ei tässä nyt vielä ole vaaran paikkaa, mutta nyt voi olla vaaran paikka ja siellä se on, ei ole. Kunhan juksutin. Mene. Pois Kierf. Just sai itteni väliin ja oisko sitten... Mä laitan eteenpäin vaan. Ajattelin ensin, että olisin sivulle pelannut Lomtsille, mutta jos se ei olisi saanut sitä, niin olisi ollut tyhjät ovet. Sitten Kryptisier. Minä. Laitetaan vaan sinne sivuun pallo. Sitten pelataan. Se kimpoaa Lomtsille. Lomtsi feikkaa. Ja sieltä toinen kaveri laittaa sen maaliin. 3-2 voitto. Ihanaa. Hyvä. Onpa mukavaa pelata Rocket Leaguea taas. Musta tuntuu, että mä saatan tehdä vähän enemmän taas Rocket Leaguea tänne YouTubeenkin. Koska ei tää kuitenkaan niin huonosti mene. Jotain satunnaisia tyhmiä virheitä tietysti siellä täällä, mutta se nyt puluana asiaan. Ihan kuten se Quick Chat-toiminto sanoisi, this is Rocket League. Ja sitten kohti seuraavaa voittoa. On ainakin uuden näköisiä tyypit taas täällä, joten katsotaan mitä sitä tulee. Musta se on aina kiehtovaa, kun pelaa just yksin näitä 3v3, koska aina näkee hyvin erilaisia pelaajia, pelityylejä vastaavaa. Se on aina omanlaisessa seikkailu nähdä, että minkälaisen tiimin sä saat. Ja vastustajat saman tien ainakin aloittaa aika voimakkaan näköisesti. Näin. Kukaan ei ole keskellä muuta kuin tää vastustajakaveri. Ja sieltä. Hei, nyt! Kattokaa! Se sniperoi omasta päästä. Nää on aina ilo nähdä, etenkin kun meille tulee niitä. Tsekakka sieltä. Näköjään otti pienen kontaktin myös kattoon. Sitten ollaan valmiina ottamaan, jos pallo seisahtuisi tähän. Ei kuitenkaan seisahdu. Oho, sori kaveri. Sori, todellakin. Oi, sain tuhottua sen. Ja sit kaveri tykittää sieltä. Eikä ollut muuten kaukana, että olisi saanut maalin tosta. Ja mä laitan valitettavasti vähän korkeaksi sen. Mutta kaveri on hyvillä asemilla. Minäkin olen aika jees asemalla. En kuitenkaan saanut aivan tolle chilldausille, mikä chilldamsille laitettua. Tänne varmaan mun pitäisi mennä väliin. En aivan ehtinyt. Ja se tekee vaarallisen tilanteen. Ja mä voisin ottaa tähän. Harmi, kun ei lähtenyt tuon parempaa. Voisin ottaa itse. Ja sitten mennä. Hop! Sieltä avautui sellainen vahinkotilanne. Yritin ottaa pallon haltuun ja synnyttää siitä jotain. Se menee kuitenkin vähän yli. Sitten varotaan, ettei olla maalin sisällä. Sitten yritetään takaisin lähteä tänne jonnekin takataulupalle kytikselle. Jes, se ei osunut siihen. Nyt saadaan vähän rauhoitettua tilannetta. Saadaan jopa vastahyökkäys aikaiseksi tästä. Ja tekisi mieli mennä vastaan, mutta... Ui että! Vaarallinen. Ei ollut multa mitenkään hedelmällinen puolustustilanne tuossa. Ja olin siinä vaan heristelemässä edessä. Oi. Nyt varovaisesti sieltä saattaa. Eipä tullutkaan tykki. Tuli tollanen suhteellisen luru. Haetaan kulmasta boosti. Ja minä otan tuohon väliin kosketuksen. Ja onko joku kaverista ottamassa tuon? Mä nimittäin käyn pöllimässä tuosta boostin. Olisi varmaan pitänyt olla vähän kärsivällisempi eikä lähteä tollaseen sekoiluun. Annetaan kaveri ottaa toi boosti kulmasta. Ja sit kaverilta hyvä laukaus. Ja nää on just niitä, mistä saattais avautua tilanteita. En aivan ehtinyt tähän palloon. Nyt on muuten paha, koska meillä ei yhtään boostia. Koitetaan käydä hakemassa muutama nappula. Ja... Aika heikko.
aika heikko. Mä en nimittäin ensin luule, että toi kaveri menisi siihen, mutta ei sitten mennytkään. Se on hyvä kosketus. Tästä on hyvä jatkaa. Ei. Aivan säälittävää, että yritin vielä tuohon. No, tilanne on kuitenkin aika rauhallisen näköinen. Vastustajat ei ole ihan hirveästi karvanneet meidän päästä palloa. Voi. Nyt on tyhjät eessä. Ja sinne se totta kai sit lopulta menee. No problem. Nämä on nimenomaan niitä tilanteita, missä pitää kannustaa kaveria no problemilla. Ja 1-1 tilanne. Peliaika oli myös 1-1-1. Joten seuraava maali erittäin todennäköisesti tulee ratkaisemaan tämän. Mene. Rohkeasti vaan. Ja, oo. Siihen kaverille. Kaveri saa nostettua. Takaa tulee saman tien vastustaja. Ja nyt vaikuttaa siltä, että tästä voisi tulla jotain. Mä yritän itse ottaa tämän väliin. Se menee niin keskelle kuin voi. Onneksi kaveri on siellä valmiina. Otetaan muutamat napit tästä matkaan. Ja nyt voisin yrittää olla mukana tässä tilanteessa. Ja eipä tarvi, koska se tekee sen itse. Loistava, 2-1. Ja 33 sekuntia. Nyt alkaa olla ne punaiset sekunnit vastustajalla, kun ne joutuu ehkä jopa vähän overextandaamaan ja tekemään asioita, mitä ei välttämättä normaalisti kannattaisi tehdä. Nyt on pakko yrittää forsettaa maalia. Ja sieltä kaveri. Hyvännäköinen aloitus. Ja ei, mä ajattelin, että se saa tosta. Ei saanutkaan. Ja onneksi kaveri onnistuu torjumaan tämän. Ja vitsi, kun mulla ei ole oikein boostia. Ja nyt mä oon aivan turhana täällä ilmassa. Muutama nappi edes. 20 boostiakin saa jo ihmeitä aikaan, kun lasilla torjumassa. Se oli tarkoitettu kaverille syötöksi, mutta se oli aivan epäonnistunut se. Hyvin vastapallo ottaa kaveri ja mehän saatetaan vielä viimeinen tehdä maali. Ja kaveri tekee hattutempun. Pretty Spread pelasi hyvin tämän peli. Musta tuntuu, että me voitaisiin vielä yksi peli ottaa tähän, eiks niin? Ja sitten lähtee. Ei näitä olevan tuttuja tässä lobbyssa. Oi, sori kaveri. Saman tien tollanen pieni törkytuuppaus. Ja oho, mikä kosketus, herran tähen. Jos sen saa tämän vietyä aina maaliin asti, niin siinäpä oiskin. Eivät kuitenkaan lähtee pidemmän kautta. Siihen kaverille pieni. Ei kuitenkaan siitä nyt syntynyt mitään sen ihmeellisempää. Ja mun täytyisi tää saada torjuttua. Saankin torjuttua, mutta jätän kyllä aika vaarallisen reboundin. Ja sieltä Omar Kedra. Oi, että tekis mieli Omareita. Etenkin Omar Munkkia. Se on yksi parhaimpia herkkuja, mitä on ikinä tehty. Onko ainoa? Mitä mieltä te ootte? Siihen väliin vaan. Ja sieltä kaveri saa aika hyvän näköisen. Vastustaja kuitenkin hienosti ottamassa tilan pois. Mä pelaan vaan eteenpäin. Sitten jatkan tuohon. Ja en saanut otettua häntä. Se saa jopa ite pallon ja saa muuten avattuakin varresti. Ja nyt se vielä kuittaa mulle. Mä pistän no problem. Ihan vaan kasuaalisti. Ette se ajattele, että mä suutuin tosta jotenkin megalomaanisesti. Ja mä voisin yrittää ottaa haltuuni tämän. Ei, nyt oli vähän turhaan tuossa. Mä lähden hakemaan kaukaa vaan boostia. Plus, että pallo taitaa seuraavaksi tulla tänne. Omar Kedran kanssa vedettiin yhteen siinä. Sitten, oi, kattokaa, vastustaja tekee melkein omaa. Ja ei. Harmi. Mennään hakemaan boostia taas omasta päästä. Ja tää ei kyllä ne tule saamaan tästä tilanteen jatkumaan. Mutta tähän pääsee onneksi meidän kaverit väliin. Hyvät syötöt. Tykkäsin. Eihän minä ehdi tuohon mitenkään. Ja vastustaja tekee melkein jopa maalia siitä. Ehkä jos olisin heti lähtenyt aggressiivisesti siihen, niin olisi ollut hyvä, mutta en tiedä, olisinko sitä kuitenkaan tehnyt tuossa. Ja tähän mä edes ehdi.
mutta koin kuitenkin tarpeelliseksi lähteä jotenkin kontestamaan sitä. Sitten me ollaan taas tää alimmainen äijä täällä. Hyvä veto! Ja se on siellä! Loistavaa kaverilta. Pistetään nice shottia sille. Pitäisi enemmän muistaa nice shottia Great Passia laittaa kaverille. Se on aina mukavaa saada vähän kehuja. Sitten 2 minuuttia 12 sekuntia. Tuntuu, että tässä ollaan vaan niinku pyöritty tää 1000 matsi. Ei ollut mitenkään megalomaanisen paljon tilanteita. Ja sitten saadaan vielä tollanen ilmanen maali kaiken hyvän lisäksi. Tää on ilahduttavaa. Sieltä se vaan kimpoaa. Ja eipä siinä nyt ollut oikein hirveästi tehtävissä. Ehkä jos aloituksen olisi ottanut vastustajat jotenkin eri tavalla, niin siellä olisi joku äijä voinut olla varmistamassa tollasen lapsuksen. No, meikäläinen yrittää täältä keskikentältä hakea paikkaani tässä elämän polussa. Nyt mä tajan itse lähteä vastaan. Aika hyvän näköinen veto. Pidän vaan itteni pallon välissä. Sitten mennään hakemaan taas täältä ihan kaukaa vauhtia. Tässä voisi olla mun paikkani nyt. Sieltä tollanen keponen tiukan kulman kun laittaa, niin siihen ei tietenkään vauhtia saanut kovin hyvin. Ei ollut ehkä jälkikäteen fiksuin vaihtoehto. Oi ja nyt saatiin yhdessä kaverin kanssa laitettua aikamoinen. Oi! Tykkäsin kaveri ideasta ja en saanut edes sitä sitten. No, onneksi tilanne on sentään 2-0. Mutta jos toi olisi ollut vaikka 2-0 vastustajille, niin kyllä olisi harmittanut toi. Nostetaan vaan tollanen suhteellisen korkea. Mennään itse sinne, jos vielä päästään, ei päästy. Lähdetään hakemaan tuolta toi boosti. Sitten joudutaan varmaan olemaan taas perämiehenä. Mä en taida ehtiä tuohon. Sain kuitenkin kosketuksen, se on tärkeintä. Oi, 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 kaverin kanssa vähän tuupittiin toisia. Aika hyvää pallonlaitto. Oh no, oh no, oh no. Hyvä. Metkö vielä itse siihen? Ilmeisesti. Mä voisin yrittää mennä tähän. Melkein sain. Ja sieltä kaveri! Ei, oli aika hyvän näköinen syöttö. Tuo olisi pitänyt kyllä itse kuitata. Ja ei, ne tekee vielä tällaisen mikkihiirimaalin. 2-1. Ei ne kai enää tästä voi nousta, eihän. Varmuuden vuoksi jälleen kerran koputus. Mä en ole edes mitenkään taikauskonen, mutta silti täytyy aina koputtaa. Mä jään kyllä nyt vähän tänne perälle pitämään turvaa herran tähden. Mun on pakko lähteä kontestaamaan tätä. Ei! Ei! Pallo on vielä ilmassa. Eli mikään ei ole vielä varmaa. Hyvä. No nyt se on varmaa. Se saattaa itse jopa tulla vielä meidän maaliin. Ei sentään. Hei, kiitoksia, että katsoitte tämän videon. Tässä oli vähän Rocket Leaguea. Oliko jopa niin, että vaan yksi häviö ja loput voittoja? Tähän näyttää siltä, että meidän tavoite täytyy seuraavaksi laittaa vähän korkeammalle. Yritetään seuraavaksi päästä Champion 2. Joten mikäli haluatte lisää Rocket Leaguea, jättäkää sitä kommenttia. Todennäköisesti teen ainakin vielä toisen osan ja katsotaan, mihin se riittää. Hyvä, palataan ensi videossa. Nähdään. Moi moi!